Moi guys! Tää on mun my day. Mä tosiaan kuvaan näitä vähän myöhään tätä, koska mulla ei tullut kuvaa yksi klippi aamusta. Mutta mä aloitin muutenkin aamulla kuvaa tätä aika myöhään, kun me herättiin ajoissa, niin näin kirjannut kuvat tai niinku tajunnut. Mutta niin, me ollaan nyt matkalla leffateatteriin. Ja mä oon nyt meikannut ja mä myös söin aamupalan ja ruuan jo serkun kanssa. Okei, moikka. Me ollaan nyt tultu jo kotiin ja me ollaan oltu täällä kotona aika kauan. Me ei käytykään museossa, vaikka meillä oli tarkoitus käydä. Harjasin äsken hiukset ja me katsotaan nyt YouTubeen. Me ollaan nyt siis täällä Sataa ja me ollaan nyt menossa Sittarille kauppaan. Ja mulla on siis tosi hyvä. Mulla on tää toppi ja tää hame. Me tultiin kaupasta ja täällä sataa ihan tosi kovaa tuolla pihalla ja tuuli paljon ja me vaan juostiin ihan täyttä serkkunkaan ja silti meistä tuntuu, että me ollaan ihan märkiä. Meillä on ollut nyt aika tylsää täällä meillä, kun me ollaan tultu kaupasta kauan kalasti. Ja me ollaan taas tehty peliin astettiin. Ollaan tehty aika meikkiä ja tehty tämmönen peili.